Loppu ver. No kuvataan nyt lähikuvet. Aina pitää uudestaan ver. Action. Sama juttu. No kyllä sitten sen sai heilleen. Suoraan sille. Vitusta puheen ollen mä näin eilen sun mutsis tuolla Sara Hildeenin eläintarhassa. Eikö ne ei se ollutkaan muuten Sara Hildeen? Mikäs se on? Se on Sara Hildeenin taidon. Mikä on eläintarha? Action. Oi vi. Sorry. Action. Se on Jorma. He, varo. Vittu. Jorma. No vittu, en mä sun nyt oltu yhtään mitä mä sanon. Se on Jorma. Anni, se on Jorma. Uudestaan nyt, morjens. No niin, uudestaan. Niin. Älkää liikkuko niin paljon, että toi ei noin miljoonat zombia. Iha! Vittu, sä oot kankkunen. Pitäisikö meidän vilkaista sitä kässäriä? No, ei mitään kässäriä. Pysäytä sitten se auto. Action! No vittu, luuleeko, että mä jätän... Action. No niin. Action. Tää on se. No niin. Action. En nauhra nyt kerran. No vittu nyt. No niin. Action. No vittu, luuleks, että mä jätän ton kanssa, saatana? Noni. Action. No vittu, luuleks, että mä lähden ton kanssa menee? Älä änkytä, opetele puhuu. Vittu naura, sä oot. Noni. Hakkaa se. Mitä vittua? Ai vittu! Vittu, älä pure oikeesti, saatana! Vittu mun korva, saatana! Arvaappa, että on uusi, kun mä purin tuota viime kuvauksessa, sä oot käteen. Äijä uusi ilmoja, kun lähti kurkusta, mulla on vittu suu tossa. Mä purin käteen nyt tohon kohtaan, arvaun. Äijä huutaa. No. Teppa, heräs nyt. Ha? Ei. No niin, se on juonut viinapulle. Ei se oo kuollut, se on sammunut vaan. Se ammuttiin mahaa, muistaksä? No niin. Tuli mutkia matkaan, pitää kävellä hei. Vittu, mä lähden mihinkään kanavaan. No voit sä juostakin. No niin, nouse sinne sieltä. Se ei kuulosta äsken kärsivältä, ihan normaalisti. Mä lähden mihinkään. Otti, täällä on kyllä kummasti hävinnyt porukkaa. Puolet kylästä on saatana hävinnyt jonnekin. Eikö Ville lähdy vai eikö siihen teho niin? Ei teho. Koko ajan. Kyllä se on. Mä tunnen sen jätkä. Sulla on 20 vuotta oltu yhdessä ja se ei ole ikinä kuollut. Tää on sikaa hyvä. Se ei ole ikinä kuollut. No niin, action. No niin, nyt. Vittu, kun ei kerennyt edes tätä putsaa. Saatana vittu. Mulla on hyvä. No hyvä. Tässä on näköjään autofokus päällä. Onhan paustella.
näkään, mutta se on kusala. Se on 8 kaljan käytössä. Ota hyvä, anna meillä vaan. Okei, mä en jaksa. Hei, mä otan tässä, mutta pakko käydä kusala. Ne on 8 kaljan käytössä. No niin, niin. No niin, äkki. Hei, venoatko tässä vai? No. Mun pakko käydä kusella. Anta, mä nyt äksyt. No niin, nyt se on. Äksyt. Kun mä laitan sieltä sitä kuntoon jää, niin mä otan. No niin, niin. Äksyt. Mä oon kattonut taas ei. Vähän pyyhdyn. Tää oli äkkiä. Hei, mikä sun nimi on? Pete. Mä otan Pete, me ollaan tässä. No näin. Luotan.